Eli moi vaan kaikille meikäläinöet ja oikein paljon tervetuloa tänne Bridgesin pariin. Tänään me pelaillaan Bridgesia täällä Mindplexin servereillä. Me pelataan yksin. Mappina toimii tosiaan Icelands ja mä pelaan yksin kello 23.58. Elikkä silleen sopivan myöhässä. Kaikki muut nukkuu ja chilleesti. Että joo, pitäis varmaan mennä itekin pikkuhiljaa nukkuu. Aika pitkä päivä tullut huomenna eteen. Eteenpäin tai edessäpäin on huomenna pitkä päivä, mutta sitten taas toisaalta en mä jaksa mennä nukkumaan. Se on loppujen lopuksi aika vaikeeta, niin ehkä mä pelaan Minecraftia mieluummin. Tässä näin. Mulla ei tietenkään sitä brightness-hommaa setupattu ollenkaan. Okei, kukaan ei tainnut lähteä tänne. Meikäläisellä on tosiaan mineri. Mä en tiedä, miksi mä en juossu suoraan luolaan. Mutta... Okei, mä en tiedä, että joskus se tossa on tommonen. Mut me tehdään nyt ainakin niin, että otetaan tästä ironit ja uunin ainesosat ja... Itseasiassa tiedä, onko toi yhtään sen nopeampi kuin minä. Se varmaan lähti hakemaan jotain puuta. Nyt se vaan sulattelee. Oho. Mä löysin vähän koloreja. Vaikka en sillä kyllä mitään tekee. Pitäisikö mun ottaa tonnekin noi timantit? Ehkä ei, koska se on kumminkin mun tiiviläinen. Niin mä oon sen verran reilu jätkä. Pitäis sen timantteja pölliin, niin mä pidän nää omat vaan täällä. Tai yhden oman, apparently. Ai jaa, sua ei kiinnostanut suomen timantit ollenkaan. Vaan se kerkesi vetää nekin. Onkohan tässä muita? Missään muualla kolmatta timanttia, se olisi tosi kätevä jos olisi. Ei. Ei oikein tunnu oleva. Lähetään tänne päin. Mä ollaan tosiaan sinisessä tiimissä, mä valitsin se ihan erikseen vielä, koska sininen on tämmönen hirveän suomalainen väri. Ja jotenkin sopii tähän Icelands-teemaan tosi hyvin, että se on tämmönen tosi rento väri. Mä otin sen meille käyttöön tällä kertaa ja. Joo, en mä tiedä. Mä en oikein tiedä, mistä puhuisin. Mä haluaisin sen yhden timantin lisää. Ja me voidaan varmaan sillä aikaa, kun me etitään sitä timanttia tässä samalla, niin ottaa nää ironit, mitä tässä oli. Jonkin verran. Mennään tänne päin taas. Pikkuhiljan deruksiin ja... Toivotaan, että täällä tulee timantteja vastaan. Tietenkin. Kahdella timantilla se on silleen ok, mutta se on loppujen lopuksi aika turha vielä. Silleen kun kolmas tulee messiin, se on sit jo ihan hyödyllistä. Tässä ei oikein tunnu kans oleva. Ihan reunoilla ei tunnu olevan timanttia meille, joten jatketaan matkamme tänne päin. Mä en oikeastaan tarvis mineria mihinkään muuhun kuin siihen timantin etsimiseen, että se on sen takia mulla käytössä. Kyllähän mä nää ironit löydän tässä niinku 10 minuutissa, mutta timantti on vähän tärkeämpi. Jos sitä löytyisi kanssa, niin se olisi ihan kiva. Mutta aina ei voi saada mitä haluaa, se on vaan surullinen tosiasia sen kanssa elettyä. Okei, no se tappoi itse sitä TNT. Hyvin meni. Ja se vielä leftas. Ei kai se nyt kahta kertaa kuollut vielä. Juo. Juman skuukkeli, että on. Bomber over here. Yes, very professional. Ihan oikeasti, missä mun timantit on. Mä etin mun uunin jonnekin, mä en tiedä missä se on. Se on varmaan siellä ikkuluolassa vielä. Miten mä etin mun crafting tablenkin siihen, että se ei saa mun timantteja. Okei, me saadaan hiiltä tästä, niin me periaatteessa voidaan tehdä uusi vaan. Hei, ihan oikeesti, missä mun timantti on? Mä oon yhden timantin. Okei, no sieltä löytyy. 3, hyvä. Yes.
Sittenhän näin. Sittenhän näin. Otetaan tää mukaan, koska tää on tosi hyödyllinen. Haikaa tänne päin ja vedetään tässä noin. Sieltä löytyy timanttiuroja. Okei, elikkä me ollaan nyt periaatteessa niinku aikatasoissa, missä me aloitettiinkin ennen tätä pikaksen tekoa jotain. Se on hyvä. Jatketaan tänne päin ja tässä odotellaan 7 sekuntia, niin toivotaan, että tulee timantteja vastaan. Okei, no niin, sieltähän tuli. Siis eikö siinä ollut kuin muka yksi? Nyt vähän haisee pissitys. Kaksi vaan. Jännä. Mennään vielä vähän tänne. Okei, mä oon täällä jossain ihan ihme mestossa. Hi again. Terve. Okei, nyt meillä loppu noi. On soihdut. Ja säkki tosta lisää. Noin. Ja 3.7 minuuttia. Ihan vasnallisesti ylöspäin vielä. Okei. Nyt mennään tästä suunnilleen, että mihin päin mun pitäis mennä. Mä en tiedä oikein pääseks mä näin tästä. Ei, mun pitää mennä tonne alaspäin takas. Alaspäin takasin. Et mä pääsen tonne mainlandille niin sanotusti. Onks mä niinku, jos mä menen tänne, niin mä oon aika lailla mainlandille. Okei, sieltä tulee TNT suoraan naama. Tässä ei oo hei mitään timantteja. Gimme dams, I'll give you goal. Goal, okei, okay, no siis ihan fair trade koen olevan kanssa, että joo. Lähtisin varmasti messiin. Damn door found, okei, okay, no tää on ihan turha sitten keskaivattu. Yhtään sen enempää. Possu. Aka, herra. Pekka Pouta possu. Kuoli. Kävin vammoihin, jotka sai etsemisen PvP:n kanssa pelaillessa Minecraftia. Yleinen vaiva. Okay, nearby Damodore found. Tää vaan niinku koittaa tulla hijackkää mun timantit täältä vai? Okei, okay, mä katsoin, että se olisi tuossa, mutta ei sit vissiin tullutkaan. Okei, okay, vielä 1,9 minuuttia, niin peli alkaisi. Jatkan tänne suuntaan vähän matkaa. Sieltä, että mä pystyn käyttämään uraskanneria. Onks tää joku mun oma reitti? Mä en itseasiassa ihan varma. En tiiä. Jos ihan totta puhtaa, niin en ois löytänyt näitä, jos ois jatkanut ilman tuota skanneria. Ihan hyvät. Käytettiin vielä. Meillä on jonkin verran aikaa, niin me tehdään niin, että ei syödä vielä noita bossuja. Mennään tuonne ylös kohtaan ja syödään sitten. Paitsi, että pitäisikö meidän ihan regenin vuoksi syödä tää yksi. Okei, no niin, sieltä löytyy timanttiuroja taas. Noin. Namskista, missä on mun timanttiuret? Siellä. Noin. Yes, hyvä. Toivottavasti tämä Breedcast-video saa enemmän katsojia kuin normaalisti videot, koska tää on, no, on tää paljon kivempaa tää Breedcastin kattominen kuin Hunger Games esimerkiksi. Tää vaihtelee yllättävän paljon tää Breedcastin, niin ehkä vähän sen takia kivempi. Okei, no onneksi en käyttänyt skanneria tuohon. Käräkkii tänne päin juoksemassa hetken matkaa ja käyttää se jossain, en mä tiedä, vaikka, I mean, tässä on ihan ok. Tästäkin löytyi timanttia. Jaa. Okei, okay, no mä menin
sinne veteen. Se ei tappanut mua. Perus. Okei. Pelit alkaa. Pelit alkaa. 22 timanttia. Chestplate, housut. Kypärä ja miekka. Kengät voidaan tehdä tosta materiaalista. Me ollaan valmiit. Ready to fight, ready to fight. Kaisakin on timanttia vai ihan messis. Tarttu taas 4 timanttia vielä. Noidaan mun rakan rokeen. Näin. Okei, okay, tässä on lehmä. Okei. Toi otti tosi turhan riskin. Oh-oh. Okei, nyt mennään midikseen. Saatiin sit tappo siitä. Muuten todennäköisesti on kans miettimässä tänne tuloa. Niin tulee nääkin. Nää tulee kans aika lujaa. Okei, me tarvitsemme tässä ruokaa. Voisko jollain ruokaa? Mikä B-hoppaa tää vähän? Killstealaa vielä tuiks. Okei, nyt käydään tappana keltaista. Meillä ei enää yhtään ruokaa. Meidän pitää niinku go fast. Niin epäreiluista olisi tapon mun puolesta. Oh my god. Tää menee jotenkin tosi hyvin. Okei, mä en koe olevani tarpeellinen tuolla. Mä lähden keskelle tappan nyt keltaisia. Ei ku keltaisia, ku punaisia. Kai siis tän yhden. Jolla on todennäköisesti joku taktiikka mun tappamisen. Se nyt jostain syystä ei näytä sitä. Kai sä tiedät, että TNT on vähän nopeampi. Tai ku hitaampia. Kun periaatteessa tossa vaan nyt on nopeus. Okei, kun sä kiertelet, niin sä periaatteessa vaan niinku annat mun saavuttaa sua. Enemmän. Ja nyt mun tiimiläs saavuttaa sua. Mene sinne, mä saan tapo. Jes, hyvä. Mä oon vaan niinku the killer of this game. Oh my god. Mulla ei vieläkään. Okei, nyt meillä on ruokaa. Siis mä en oikeesti niinku ruuaton peli. Missä? Aha, se on tuolla. Ai jaa, okei. Moikka. Onks toi full timantti? Ei, kun se on täysin armoriton. Silloin oikeesti chance voittaa meidät kaikki. Toivon, että se ei niinku kohista niitä iskuansa muuta, että kohistaa ne muun.
Noin. Okei. Okei. Ei niinku yrittää, vaan niinku saa ne. Kannattaa kokeilla sitä mun tiimiläistä. Mä oon niin tyytyväinen, jos mä saan tankin tapa. Okei, mulla loppuu kivet kohtaista hotbarista kesken. Tapoin sen, yes. Ja mä pääsin sinne keskelle. Oh my god, mä oon hyvä. Yes. GG, well played team. Noi. Elikkä katsotaas paljon me saatiin tappoja. Mä epäilen, että tässä oli jonkin verran jopa näitä. 7 tappoa, 2 assistia. Okei, no se meni tosi hyvin. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, heittäkää tykkäystä tälle videolle. Tilatkaa kanava, jos ette sitä vielä tehnyt. Mutta me nähdään seuraavassa videossa, jos olisi siihen asti. Ciao, kiitos, ciao ja heipä hei.